Olen Tarja Stenberg Helsingin yliopistosta, jossa johdan unitutkimusryhmää Sleep Team Helsinki. Tervetuloa tutustumaan uneen. Tällä videolla tutustumme aivokuorta aktivoivien soluryhmien toimintaan. Aivokuoren vireyttäjärjestelmistä tärkeimmät ovat valve- ja unitumakkeet sekä talamus. Unen säätely voidaan jakaa karkeasti nukahtamisen säätelyyn, jota säätelevät nämä aivokuoren aktivaatiotasosta huolta pitävät tumakkeet, valve- ja unitumakkeet, ja näiden keskinäinen esto muodostaa aivokuoren vireyden perustilan. Talamusportti sulkeutuu unessa ja se säätelee aivokuorelle tulevan aistitiedon määrää. Nukkumisen tärkeä säätelijä on vuorokausirytmi, joka määrää milloin on elimistölle sopiva aika nukkua. Tämän lisäksi unen homeostaasi ja aivokuoren käyttöaste sanelevat, kuinka paljon ja kuinka syvään nukutaan. Nämä mekanismit ovat luonnollisesti vuorovaikutuksessa myöskin toistensa kanssa. Aivokuoren vireystila on edellytyksenä sen toiminnalle. Toisin sanoen, jos vireystila on matala, esimerkiksi koomassa, aivokuori ei toimi ja olemme tajuttomia. Vastaavasti äärimmäinen stressi kohottaa aivokuoren vireystilan maksimiinsa. Koska vireystila on oleellinen aivokuoren toiminnalle, sitä myöskin ylläpidetään useiden mekanismien avulla. Ja idea on se, että jos yksi näistä mekanismeista vahingoittuu, toiset korvaavat sen ja tällä tavoin aivokuoren riittävä vireystila voidaan kaikissa olosuhteissa taata. Aluksi yhteenveto niistä erilaisista mekanismeista, jotka säätelevät aivokuoren vireystilaa. Aivorungossa sijaitsevat tumakkeet säätelevät vireystilaa, samoin etuaivojen pohjassa ja hypotalamuksessa olevat tumakkeet. Nämä kaikki lisäävät aivojen aktivaatiota. Tämän lisäksi meillä on talamus, joka on siis aistitiedon portti aivokuorelle, ja siellä erityisesti GABAerginen retikulaaritumake on tärkeä vireystilan säätelijä. Nämä kaikki toimivat samalla tavalla, eli niistä lähtevät viestit aivokuorelle, ja nuo viestit joko aktivoivat, kuten nämä punaisella merkityt tumakkeet, taikka inhiboivat, kuten vihreällä merkitty tumake, aivokuoren toimintaa. Tarkastellaan aluksi aivorungon ja hypotalamuksen tumakkeita. LDT-PPT-tumake toimii välittäjäaineenaan asetyylikoliini ja se sijaitsee aivorungossa. Samalla seudulla sijaitsevat locus ceruleus, jonka välittäjäaine on noradrenaliini, RAFE-tumakkeet, jotka käyttävät serotoniinia välittäjäaineenaan, sekä VTA, joka on dopaminerginen tumake. Hypotalamuksessa ovat tuberomamillaariset tumakkeet, jotka käyttävät välittäjäaineenaan histamiinia, ja lateraalinen hypotalamustumake, jonka välittäjäaine on oreksiini. Näistä vihreällä merkityt ovat siis amiinitumakkeita, noradrenaliini, serotoniini, dopamiini ja histamiini, ja vielä asetyylikoliini, joka sijaitsee myöskin aivorungossa, mutta tuo välittäjäaineen kemiallinen muoto ei ole amiini. Aivorungon lisäksi
meillä on vireystilaa sääteleviä tumakkeita hypotalamuksessa. Unta edistävistä tumakkeista ensimmäisenä löydettiin ventrolateraalinen preoptinen tumake, eli VLPO, ja sen välittömästä läheisyydestä myöhemmin mediaalinen preoptinen tumake. Tämän lisäksi unta lisää ainakin parafagiaalinen tumake aivorungossa ja on hyvin mahdollista, että lisää unta lisääviä tumakkeita löytyy lähiaikoina. Näiden selkeiden tumakkeiden lisäksi aivokuorella on soluverkosto, jossa solut erittävät typpioksidia. Myöskin nämä solut edistävät unta. Talamus on aistitiedon portti aivokuorelle. Tässä näkyy tuo talamokortikaalinen piiri, eli meillä on tässä talamokortikaalisolu, joka lähettää viestejä aivokuoren solulle, ja lisäksi talamuksen sisällä on retikulaaritumakkeen solu, jonne myöskin talamokortikaalisolu lähettää viestejä. Nämä 3 solua muodostavat niin sanotun talamokortikaalisen piirin, jonka toiminnan kaavakuvan esitän tässä. Vihreällä on merkitty siis talamuksessa olevat solut ja punaisella aivokuorella olevat solut. Kun aistitieto tulee talamukseen, se saavuttaa talamokortikaalisen solun. Eri aistimodaliteetit ovat edustettuina eri talamuksen tumakkeissa. Talamokortikaalinen solu voi jo käsitellä tietoa ennen kuin se lähettää sen aivokuorelle ja päättää, lähetetäänkö viesti yleensä eteenpäin vai ei. Jos viesti lähetetään, se lähtee siis aivokuorelle vastaavan aistitiedon käsittelyalueelle, mutta samanaikaisesti tieto lähtee myöskin retikulaaritumakkeen solulle. Retikulaaritumakkeen solut keräävät tietoa kaikista aistimodaliteeteista, eli ne tavallaan pitävät kirjaa siitä, kuinka paljon aistitietoa talamukseen tulee. Aivokuoren solu lähettää tiedon takaisin talamokortikaalisolulle, mutta myöskin retikulaaritumakkeelle tavallaan kuitaten, että nyt tietoa on tullut. Kun retikulaaritumakkeen solulle on tullut paljon tietoa, se saattaa päättää, että nyt tietoa tulee liikaa ja alkaa hiljentää talamokortikaalisolun toimintaa. Tämä tapahtuu GABAergisen estävän projektion avulla. Talamokortikaalinen solu tällöin joko vähentää tiedon siirtoa aivokuoren solulle taikka lopettaa sen kokonaan, eli siirtyy faasisesta toimintatavasta bursting mode activityin, jolloin tiedon siirtyminen talamokortikaalisolusta aivokuoren solulle lakkaa, ja tämä on uneen vaipumisen edellytys. Kaikkien näiden aktivoivien järjestelmien toiminta täytyy saada hiljenemään ennen kuin uni voi alkaa. Jos katsomme näitä ensinnäkin valvetumakkeiden toimintaa, meillä on tässä nämä aminergiset tumakkeet, noradrenaliini, serotoniini, histamiini ja oreksiini edustavat tätä tyyppiä. Ja sitten meillä on asetyylikoliinisolut ja tarkastelemme niiden toimintaa eri vireystiloissa. Valveissa ne erittävät runsaasti välittäjäainetta tuonne aivokuorelle, ja kun uni sitten alkaa, välittäjäaineen erittyminen vähenee,
mutta sitä kuitenkin molemmista solutyypeistä erittyy aivokuorelle. Kun siirrytään REM-uneen, aminergisten välittäjäaineiden eritys lakkaa kokonaan, mutta sen sijaan asetyylikoliinin eritys lisääntyy samalle tasolle kuin se oli valveessa. Toisin sanoen REM-unen aikana aivokuori on yhtä aktiivinen kuin valveessa. Tämä näkyy myöskin aivosähkökäyrässä siten, että sähkökäyrän muoto on identtinen valveen aivosähkökäyrän kanssa. No miten näiden uni- ja valvetumakkeiden toiminta sitten yhdessä tuottaa erilaiset vireystilat? Valveaktiivisten soluryhmien on hiljennyttävä unessa. Tällöin aivorungon locus ceruleus rafe-tumakkeet ja LDTPP-tumakkeet, niiden toiminta hiljenee. Samoin hiljenevät hypotalamuksessa oreksiinisolut ja histamiinisolut ja myöskin etuaivojen pohjaosan asetyylikoliini eritys vähenee. Nämä kaikki olivat siis välittäjäaineita, jotka pitävät aivokuorta vireänä. Vastaavasti uniaktiivisten soluryhmien on aktivoiduttava unessa, ja tällöin puhumme noista preoptisen alueen VLPO- ja MNPO-tumakkeista, jotka olivat GABAergisiä, ja myöskin aivorungon parafagiaalinen tumake. Yhteispeli sujuu resiprokaali-inhibition pohjalta siten, että valveen aikana valveaktiiviset solut lähettävät inhibitorisen viestin uniaktiivisille soluille ja vastaavasti unen aikana uniaktiiviset solut inhiboivat valveaktiivisia soluja ja tällä tavoilla saamme aikaan selkeät vireystilat joko uni- tai valve. Talamusportin sulkeutuminen on myöskin välttämätöntä, jotta uni voi alkaa. Tällöin talamuksen hermosolujen aktiivisuus siirtyy faasisesta aktiivisuudesta bursting modeen, eli jatkuva aktiivisuuspiikkien jatkumo siirtyy tällaiseen toimintatapaan, jossa tulee äkillisiä aktiivisuuspyrskähdyksiä ja niiden välillä on pitkiä taukoja. Valveaktiivisten välittäjäaineiden väheneminen edistää tätä siirtymistä toimintatavasta toiseen. Siirtymän mekanismeja on monia, muun muassa tiettyjen kalsiumkanavien avautuminen ja GABAn sitoutuminen synapsien ulkopuolisiin reseptoreihin. Kun portti on kiinni, tieto aistielimistä aivokuorelle keskeytyy ja uni voi alkaa. Ja kun näin pitkälle sitten on päästy, nukkukaa hyvin.